Eero Laresvuo, lempinimeltään Pikku Eero, on Harri Lindellin haastattelussa ja he keskustelevat siitä, minkälaista on olla mukana mieskaveritoiminnassa ja mitä se kokonaisuudessaan pitää sisällään. Eero on Espoossa syntynyt poikamies, joka harrastaa kesäisin moottoripyöräilyä ja talvisin laskettelua. Ammatiltaan Pikku Eero on taksikuski ja hän pitää tärkeinä asioina terveyttä, ystäviä ja tietenkin moottoripyöräilyä. Suomessakin on paljon perheitä, joista se miesmalli puuttuu kokonaan. Kyllä, valitettavasti. Kyllä. Ja on sitten tämmöinen pienperheyhdistys, joka järjestää tämmöistä mieskaveritoimintaa. Ootko kuullut koskaan siitä? Olen kuullut. Mä oon tehnyt joskus lehtijutun siitä, että tulee niin kuin lapselle miesmalli. Että ne on kavereita, siinä ei ole isä ja lapsimalli, vaan kaverimalli. Kyllä. Hyvää toimintaa. Hyvää toimintaa, ihan varmasti ja tarpeellista. Eli he yhdessä sitten käyvät vaikka harrastuksissa tai pelaamassa tai ihan mitä vaan. Kyllä, siinä vähän sovitaan, että mistä he sitten tykkäävätkin. Että jos mies ei tykkää vaikka lentopallosta, niin eivät meidän lentopalloa pelaa. Hakevat yhteisiä harrastuksia ja niin kuin kaverit ne yleensä tekee. No niin, se on kyllä hienoa tämmöinen toiminta. Minne päin nyt lähdetään? Tämä pienperheyhdistyksen tilat, niin ne löytyy Helsingistä Hämeentieltä, niin sitten sinne on varattu teille paikka. Ja Eero Laresvuo, toiselta nimeltään Pikku Eero, vastaamassa kysymyksiin. Varmaan mielenkiintoinen. Kyllä. Mieskaveritoiminta on pienperheyhdistyksen kehittämää vapaaehtoistoimintaa, jossa aikuiset miehet ovat kavereina yksin lastaan kasvattavien äitien lapsille, joilla ei ole yhteyttä omaan isäänsä tai muihin miehiin. Mieskaverit ja lapset tapaavat toisiaan keskimäärin 2-4 kertaa kuukaudessa. Kaveruudelle ei ole sääntöjä, vaan jokaisesta kaverisuhteesta muodostuu omanlaisensa. Tärkeintä on, että toiminta on kaikille osapuolille kivaa. Toiminnan tavoitteena on antaa lapselle mahdollisuus tutustua aikuisen miehen arkeen ja elämään. Välittäviä aikuisia ei ole koskaan liikaa lapsen ja nuoren elämässä. Perheen turvaverkostoa laajentamalla myös yksin lastaan kasvattavan äidin jaksaminen helpottuu. Kuka olet? Olen Eero Laresvuo ja olen mieskaveri. Mitä se mieskaveruus tarkoittaa? Mieskaveruus on, että aikuinen mies on miesmallina pienelle lapselle. Kuinka pieni lapsen pitää olla? Alaikäraja on 4, mutta yläikäraja on sitten se 18, kun ei ole enää lapsi. 18 ja 4 siitä välistä. Miten mieskaveriksi päästään? Ilmoittautumalla pienperheyhdistyksen järjestämälle kurssille ja käydään kurssi läpi. Siinä vaiheessa vielä voi tietenkin perääntyä, jos se ei tunnu hyvältä. Ja sitten aletaan etsiä sopivaa kaveria. Miksi mieskavereita tarvitaan? On paljon lapsia, jotka joutuvat elämään ilman miesmallia. Eli ei ole perheessä eikä lähisuvussa ole miestä, joka voisi tukea ja näyttää, miten mies elää. Eli lapset elää äidin kanssa kahdestaan. Ja kyllä. Se on sitten sellaista. Mikä sai sinut, Eero, lähtemään tähän toimintaan mukaan? Ihan alkujaan noin 12 vuotta sitten hyvä ystäväni sanoi, että tällainen toiminta on ja että sopisi sulle hirveän hyvin. Että kun oli nähnyt, että tykkään lasten kanssa touhuta ja muuta ja silloin se jäi takaraivoon. Ei ollut elämäntilanne sellainen, että olisi vielä halunnut sitoutua tällaiseen toimintaan. Ja reilu 2 vuotta sitten mä sitten yhtäkkiä näin Facebookissa mainoksen mieskaveritoiminnasta ja sitten ai niin tää. Ja sitten yhtäkkiä se kolahti, että kurssille ainakin menen. Ja saman tien sitten se oli menoa. Kuinka pitkä kurssi se on? Onko se viikon, se on kahden? 15 tuntia, oliko se nyt 3 iltaa ja 1 päivä. Mitä kurssilla käydään läpi? Siellä käydään läpi nimenomaan sitä, että mitä kannattaa ottaa huomioon ja
minun mielestä paras anti oli juuri kurssilla oli se, että kun vanhat mieskaverit tulivat kertomaan, kuinka he toimivat ja mitä tämä on, niin se oli se viimeinen niitti, että tämä on mun juttu. Mitä sitten kannattaa ottaa huomioon? Kannattaa ottaa huomioon esimerkiksi se, että millaiset resurssit itsellä on. Niin, onko aikaa? Niin, ja myöskin se kaikista tärkein on se, että siinä vaiheessa, kun sä oot sen kaverin tavannut ja sä huomaat, että tää on niin kuin hyvä juttu, niin se on loppuelämä, että sä niin kuin lähde siitä, koska kaikki nämä ovat menettäneet jollain tavalla sen toisen aikuisen, niin mikä kuva sille lapselle sitten tuleekaan, jos kaikki miehet häviävät hetken päästä. Aivan. Et kyllä tämä on, niin kuin mennään sitten loppuun asti. Että siinä tullaan niin kuin kaveriksi eikä isäksi? Nimenomaan, ei isäksi eikä kasvattajaksi. Joo. Voi hyvin olla, että muodostuu esikuvaksi jossain vaiheessa. Totta kai. Mutta kyllä se kaveruus on niin kuin se ihan ykkösjuttu ja se... Niin kun luoda se suhde niin, että lapsi voi 100-prosenttisesti luottaa tähän mieheen. Ja mitä sitten harrastetaan? Onko se niin kun lapsen toivomukset, minkä mukaan mennään, vai se, mitä sinä itse harrastat? Vai? Sekin on vähän, nyt pystyn puhumaan vain omalta kohdaltani, että esimerkiksi lapsi haluaisi mennä uimaan, minä en halua mennä, niin me emme mene uimaan. Joo. Mutta kyllä en mäkään niin kuin sano lapselle, että sinun on pakko tulla tekemään, koska se on mun harrastus. Et kyllä se on ihan samanlaista kuin kun omankin lapsen kanssa olisi varmasti. Et tehdään sitä, mikä meidän molempien mielestä hyvältä on kivaa. Hyvältä tuntuu. Niin, eikä se ole aina se niin kuin tekeminenkään. Se on niin kuin, hyvä esimerkki on, että ennen joulua, niin piti näitä jouluhuomavaisuuksia jakaa aika paljon, siis minun piti jakaa, niin sitten toinen istui vieressä ja me leikittiin joulupukkia ja joulutonttua, että se on niin kuin, sitten taas toisena kertana, niin me olemme minun luona ja pelataan pöytäjääkiekkoa, tai sitten ollaan niin, että mä teen töitä koneella ja hän pelaa pädillä. Ja ihan, se, niin ihan normaalia oman, niin kuin olisi oman lapsen kanssa, että se on ihan mitä vaan voi tehdä. Se on aika antoisaa työtä, eikö vaan? Sitä saa? Siitä saa ihan älyttömästi. Niin kuin on sanonutkin, että en tiedä kuinka paljon lapsi siitä saa, mutta yritän aina väittää, että mä saan sitä enemmän, koska mulla on ainakin sen tunne, että kyllä se on niin hienoa. Mites kustannukset? Sekin, kustannukset on vähän semmoinen, että jokainen sopii mieskaveri äidin kanssa kustannukset. Tiedän, että on sellaisia, jotka hakevat sen yhden jäätelönkin äidiltä, niin kuin että pidetään, että lapsen kulut maksaa äiti aina. Mä en ole ottanut sitä, en ole varmaan... Kahden ensimmäisen tapaamisen jälkeen otin vissiin joku mäkkärirahan 5 euroa ja sen jälkeen en ole kyllä pyytänyt mitään. Eikä, se olisi eri asia, jos ne kustannukset olisi luokkaa niin kuin satasia, että mentäisiin vaikka eteen. Harrastuksesta. Niin, että jos me lähdetään vaikka tulevaisuudessa viikoksi etelään, niin kyllähän äiti lapsen matka maksaa. Että, niin, totta kai. Se on ihan äidin ja sen mieskaverin välinen, että mitä se mieskaveri haluaa. Ohjelmassa on tauon paikka. Mennään katukalluppiin. Onko tämmöinen mieskaveritoiminta sinulle millään lailla tuttua? Oletko kuullut siitä? Olen kuullut joskus jostain kaverin kautta. Se on vastaavassa mukana, mutta vaan naisten. Joo, eli tämmöinen pienperheyhdistys Helsingissä järjestää tämmöistä mieskaveritoimintaa. Niin kerrotko tarkemmin, mitä tiedät siitä? Mä oon kuullut semmoisesta, että on lapsille ja nuorille sellaisia vanhempia ystäviä. Sellaista on kuullut. Kyllä, eli semmoisissa perheissä, esimerkiksi tässä tapauksessa nyt, ettei ole sitä miesmallia siellä kotona, niin on mahdollista sitten tämän pienperheyhdistyksen kautta saada tämmöinen mieskaveri lapselle, joka sitten käy harrastuksissa ja vaikka pelaa, leikkii tämän lapsen kanssa ja jakaa aikaa hänen kanssa silloin, kun sitä vapaa-aikaa lapsella on. Joo, kuulostaa hyvältä. Tarvitsee tällaisia kaikkea. Niin, eli olet sitä mieltä, että tämmöinen toiminta on tarpeellista? Ehdottomasti. Koska ei sillä iällä väliä, että minkä ikäisen ystävän ja
monille on tarvetta saada testata aikuisesta, joka ei ole omasta perheestä. Niin semmoinen läheinen ihminen, joka on aikuinen, sellaisen tarvetta. On tämmöisiä perheitä, jotka on sitten esimerkiksi, että on yksinhuoltajaperheitä, että siellä on äiti ja lapset, niin miksi sä koet sitten, että tämä miehen malli tämmöisille lapsille on niin tärkeä? En mä tiedä, onko se miehen malli vai naisen malli, että mikä siinä pitää olla. Että mä lähinnä arvostan sitä, että on aikuinen ystävä. Miksi se aikuisen ystävän seura tai malli on lapselle tärkeä sun mielestä? Kaikki tarvitsee mallia. Mä tiedän. Oppiiko häneltä jotain? Oppii. Ja ihan eri lailla, jos ei... No sellaisessakin tilanteessa, että jos ei ole sellaista aikuista, johon tukeutua, niin sitten on kiva, että on joku sitten ulkopuolelta, josta voi tulla semmoinen aikuinen, johon voi tukeutua ja ottaa kontaktia, joka auttaa. Mieskaveritoiminnassa, miten se on, että haetaanko siinä vähän myös niin kuin äidistä kaveria? Ei missä. Sellainen ihminen, joka lähtee tällä, niin kuin sillä ajatuksella, että sieltä sitten löytyisi äitikin, niin sitten ei kannata edes lähteä. Kyllä tämä on just sitä, että haluaa jonkun pienen kaverin kanssa olla ja näin. Ja kyllä mä tiedän, että on sellaisia mieskavereja, jotka tekevät myös sellaisia asioita, että äiti on siinä mukana. Mutta ainakin henkilökohtaisesti tykkään siitä, että se on minä ja kaveri. Se on vähän niin kuin, että heidän asuntonsa, heidän elämänsä on toista kuin sinun elämäsi, mutta kuitenkin teitä yhdistää se lapsi. Kyllä. Ja lapsi on se ykkösasia siellä, että lapsen kanssa ollaan kavereita, ei muiden kanssa. Kyllä, ja pyrin, että mä en ole heidän kotonaan. Toki kaveri on ollut minun luona yökylässä, mutta ei äiti sinne tule. Se on niin kuin, ja en minä ikinä sinne sisään mene muuta kuin silloin, kun jos me keskustelemme äidin kanssa pidempään jostain asiasta. Mutta muuten oven raosta poika kotiin. Joo, moikkaukset ja niin, se on siinä. Niin. Minkälaisista asioista äidin kanssa yleensä keskustellaan? No, siis tässähän on tärkeää silloin, kun lähtee mieskaveriksi, että ennen kuin edes tapaa sitä lasta, niin tapaa ensin äidin ja silloin itse asiassa mieskaverikurssilta saa sellaisen erittäin hyvän listan, missä voidaan käydä kaikki asiat läpi ja sopia ne siinä. Joo. Niin silloin ei tule, itse teen sen virheen, että äidin kanssa sanottiin, että no katsotaan sitten, kun tulee tilanne eteen, niin sen takia on joutunut muutaman kerran keskustelemaan, mutta se nyt voi olla oikeasti ihan mikä tahansa, että haluan nostaa kaverille jotain, mikä maksaa vähän enemmän, niin sitten keskustellaan, saanko mä sen tehdä tai tämmöinen. Tai sitten jos on tällaista, että on väärinkäsityksiä, että esimerkiksi jos äidillä on käsitys, että miksei hän ole koskaan mukana, niin sitten keskustellaan se, mikä on asia, mikä pitäisi keskustella jo siinä ennen. Että kyllä mä ainakin korostan näillä kursseilla, olen käynyt puhumassa, niin korostan sitä, että käykää se lista läpi silloin ensimmäisellä tapaamisella. Mutta en ole kuullut, että mitään suurempaa niin kuin erimielisyyttä ikinä häiritä. Miten sitten kaikki tämmöiset harrastukset, tai jos sä haluat käydä jossain tietyssä seurakunnassa, ja tuleeko sinne ristiriitoja sitten, että äiti on ateisti vaikka, ja sä uskon haluat... asiat kannattaa puhua, ja myöskin kaikki elämän arvot kannattaa puhua etukäteen, koska enhän mä voi antaa niin kuin lapselle erinäköisiä arvoja kuin mitä äiti sitten huutaa kotona toisesta korvasta. Et, niin. et, silloinhan mä niin kuin tekisin karhunpalvelusta äidille koko ajan. Ja myöskin lapsi, niin mitä hän alkaa uskoa sitten asioita, jos tuolta tulee tota tietoa ja tuolta tota tietoa. Et kyllä se on niin kuin, äiti on kasvattaja, mä oon kaveri. Et ihan yhtä lailla kuin uskotko, jos kaveri sanoo näin ja näin, niin... Ei ole minun tehtävä se. Ja sitten varmaan kaikki tämmöiset käytännön asiat, että ei ole kiroilua, ei mennä kaljalle. Onko se näin? Vai voiko mieskaveri olla ronski mieskaveri? Mennään ottaa kaljaa. Sehän riippuu myöskin kans äidistä, että mitä äiti sekin pitää olla. Et esimerkiksi itse en kiroile lapsen kuulen, mutta
ja myöskin puutun, jos hän kiroilee, mutta kasvaahan se. Et sit, kun hän on tällä hetkellä 7 ja kyllä mä tiedän, kun hän on 13, niin kyllä sieltä ne kirosanat tulee, vai yritän mä estää tai en. Mm. Ja sitten ne tulee. Minkä ikäisenä teistä tuli kavereita? Minkä ikäinen hän oli? Hän oli 5-vuotias. Joo. 6-vuotias. 6-vuotias, joo. Et 2 vuotta sitten. Joo. Ja kestääkö se kaveruus sitten vielä senkin jälkeen, kun hän täyttää 18, jos... Minä niin toivon sitä. Sinä niin toivot. Monta mieskaveri on sellaista, jolla tämä kaveri on jo aikuinen ja edelleen. Toki totta kai, kun lapsi kasvaa, niin sekin ei ole tarve nähdä niin usein, mutta kyllähän se suhde, ihan sama kuin kenen kanssa kaverin ystävän kanssa on suhde, niin hän voi tulla katsomaan sinua vanhainkotiin joskus. Olisiko näinkin? Hän voi tulla syöttämään puuraa, kun olen vuodepotilaana viimeisiä päiviä. Kyllä, kyllä. Tätä toivon. Niin. Se kaveruus kestää. Toivottavasti. Ja tietysti kaveruuteen joskus tulee myös varmaankin kolhuja, ettei se nyt aina ole pelkällä kyllä ruusulla. Meillä on jo riidat. Ensimmäiset riidat riidelty. Joo. Niin se... Minkä ikäisiä mieskaverit yleensä on? Onko ne 40-vuotiaita vai 50-vuotiaita? Sanoit... Mieskaveri voi olla ihan mitä vaan 18 ylöspäin. Joo. Nyt tämä on vain veikkaus, en tiedä, mutta veikkaisin, että mä olen siitä keskeltä ja mä oon 48. Joo. Tarvittaisiko mieskavereita enemmän? Ehdottomasti. Paljonko teitä tällä hetkellä on noin suurin piirtein? Pisti paha. Nyt pistit pahan, että voi kun se Marika oli sitä. Olisiko 140? Onko teillä yhteistapaamisia tai tämmöisiä, että vaihdatte mielipiteitä? Paljon. Joo. Meillä on saunailtoja ja sitten on paljon järjestää, pienperheyhdistys järjestää paljon tällä mieskaveritoimintaa, että ollaan pikkukaverit ja mieskaverit. Niin sellaisiakin, joo. Erittäin paljon. Pikkujoulut? On pikkujoulut ja sitten on pienperheyhdistyksellä on Vartiosaaressa mökki, niin siellä kalastusta. Kesällä. Ja sitten on mennään tapahtumia, että voidaan mennä jonnekin messuille tai sitten on jonkin verran jääkiekkolippuja, joita jaetaan sitten mieskavereille, että ne voi mennä pikkukavereiden kanssa, niin siellä tapaa heitä. Mutta ne antoisimmat on ne saunaillat, koska sillä pystyy... Ei siinä mielessä, että siellä on myös olutta tarjolla, vaan siinä mielessä, että siellä oikeasti saa, niin kun jos on pienikin epäilys jossain asiasta, niin sen sanoo ääneen, niin sieltä tulee heti erittäin vahvaa tietoa. Sellainen sosiaalinen tapahtuma. Kyllä, kyllä. Nyt on vuorossa tauko. Mennään katukaluppiin. Onko sellainen mieskaveri toiminta teille tuttua, jota pienperheyhdistys järjestää? Ei ole valitettavasti tällä hetkellä. No, oletteko kuullut siitä kuitenkin, että mitä semmoinen mieskaveritoiminta pitää sisällään? En ole sitäkään kuullut. Joo, eli tämmöinen mieskaveritoiminta perustuu siihen, että sellaisissa perheissä, jossa ei ole sitä miehen kuvaa ollenkaan, miehen mallia, niin on mahdollista tälle lapselle, joka siinä perheessä on, niin järjestää mieskaveri, joka sitten käy harrastuksissa tämän lapsen kanssa ja pelaa ja leikkii ja muuta. Ja muun muassa tämmöiset yksinhuoltajaäitiperheet niin käyttää tätä toimintaa. Miltä se kuulostaa? No musta se kuulostaa erittäin hyvältä. Minkä takia se kuulostaa hyvältä? Mitä hyvää siinä teidän mielestänne on? No siinä onkin lapsille jotain tekemistä ja vähän niin kuin sanot, miesmallia. Eli se on teidän mielestä tarpeellista ja se on hyvä, että sitä jatkossakin järjestettäisiin. Tämä on nimittäin aika uusi toimintamuoto kuitenkin. No ois se mun mielestä. Tämä on mun mielipide. Kyllä mä oon sitä mieltä, että kannattaa. Ja teidän mielestä on tärkeää, että lapsi saa jonkunlaisen kuitenkin miesmallin silloin erityisesti, ainakin kun puhutaan pojista? Kyllä. Ole. Mikä siinä on se tärkein asia siinä miesmallissa? No ehkä siinä tulee sitten se vähän niin kuin isänmalli, oletetun isänmalli sitten. Miehisyyteen tietysti kuuluu muutakin kuin isyys, että onko vielä joku muu asia, mikä siinä nimenomaan miesmallissa on tärkeää? No en mä nyt oikeastaan
kaikki harrastukset ja tämmöiset, että jotain, niin kuin, jotain mitä yrittää. Onko tätä toimintaa kuinka laajalti? Tällä hetkellä on Helsinki, Turku, Vaasa, Tampere, Oulu ja Kuopio ja Lahdessa on justiin alkamassa. Tällaiset kaikki isot kaupungit? Oli, jossa silloin kun mä olin kurssilla, niin yritettiin, en enää muista mikä pieni paikka se oli, mistä oli alkamassa, mutta pienellä paikalla ihmiset tuntevat toisensa. Niin. Se ei oikein toimi. Et kyllä se pitää olla, että kun olla niin kuin tuntematon tavallaan se mieskaveri, niin. Että muuten hyvin äkkiä alkaa juorut kulkea tai muuta. Että tuli vääriä käsityksiä. Niin. Joo. Niin. Miten sitten, kun mieskaveriksi aletaan, niin saako siinä itse sitten valkata, että niin sanotusti kenen ottaa, että valokuvat, kansio, toi, vai miten se menee? Joo, itse asiassa se kurssin jälkeen on tilaisuus, missä annetaan kolme vaihtoehtoa, mitkä vetäjä on katsonut niin kuin hänen mielestään sopiviksi mieskaverille. Ja et siinä, verran... siinä ei ole valokuvia, eikä joo, siinä ole nimiä, eikä mitään tällaista, vaan kerrotaan niin kuin, että esimerkiksi, että kaveri, joka asuu tuolla ja tuolla ja on tämän ja tämän ikäinen, ja heiltä on myös kysytty, että mikä niin kuin kiinnostaa lasta ja näin poispäin. Ja sitten siellä on ihan laidasta laitaa on perheitä, missä on kaksi lasta tai kolme lasta, on tyttöpoika tai kaksi tyttöä tai kaksi poikaa, yksi poika. Et ihan laidasta laitaa. Joo. Ja siitä saa itse valita, ja sehän ei ole mikään lopullinen ratkaisu, että sehän ratkee siinä vaiheessa sitten, kun lapsen tapaa tai lapset. Useampia lapsia voi olla myös samaan aikaan? Voi olla samasta perheestä olla useampia lapsia, tai sitten on niin, että on eri perheistä. Että ihan miten sinulla riittää aikaa. Että onko se kuitenkin niin, että jos samasta perheestä on vaikka kaksi lasta, niin heidät tavataan yhtä aikaa? Tai onko se sopimuskysymys? Sekin on sopimuskysymys. Kaksi kärpästä yhdellä iskulla, kaksi lasta yhdellä iskulla. Niin, silloin minun kurssista lähti yksi, joka otti kaksospojat. Ja sehän on, ja sen voi tehdä niin, että haluaako, onko ne erityyppisiä lapsia, että mennään vuorot petellen tai sitten välillä yhdessä. Ja sehän on sitten ihan sopimus, ja miten lapset tykkää ja miten mieskaveri tykkää. Niin. Kuinka usein lasta tavataan? Onko se kerran viikossa vai kerran kuussa vai tilanteen mukaan? Kaikki tapahtuu mieskaverin ehdoilla, eli mieskaveri päättää kuinka usein. Itse henkilökohtaisesti pyrin tapaamaan kerran viikossa. Ja etenkin silloin alussa minun mielestä on tärkeää tavata usein, että se muodostuu se suhde, koska sitten kun se suhde on muodostunut, niin sitten enää voi tulla mitä vaan. Ja joku mieskaveri joskus sanoi, että sit kun on jo ottanut tällaisen, mikään ei saa mennä sen yli, mutta kyllähän lapselle pitää myös opettaa, että tilanteet muuttuvat. Niin, voidaan että, olla lomalla ja mennä niin, jonnekin työtehtäviin. Mutta se, että jos on luvattu, että silloin ja silloin tavataan, niin jos et kipeäksi tuu, niin kyllä silloin tavataan. Totta kai, joo. Voiko lapsi soittaa vaikka yöllä, jos on paha olo? Sekin on ihan sopimuskysymys. Mä toivoisin, että on niin hyvä suhde, että soittaja sanoo, ei haittaa. Mitä haluat sanoa niille yksinhuoltajaperheille, jotka harkitsevat, voiko ottaa mieskaverin nyt avuksi? Ehdottomasti kannattaa, ja ennen kaikkea sen lapsen takia. Me ei olla antamassa äidille hengähdysaikaa, vaan me ollaan pelkästään sen lapsen takia. Ja kyllä niin kuin uskoisin, että ei löydy sellaista lasta, joka ei niin kuin kaipaisi sitä suhdetta. Aivan. Meillä aika alkaa loppumaan, mutta ohjelman viimeinen kysymys. Mikä on sinun tulevaisuuden haaveesi, entä pelkosi? Tarkoitatko henkilökohtaisella tasolla? Siis ei mieskaveritoiminnassa. Ei vaan sinun. Ihan, tulevaisuuden ihan toive. Aikaisin eläkkeelle. Kuinka aikaisin? Alle 60. Okay. Ja pelko, terveyden pettäminen. Niin. Näitä asioita me toivomme, että kaikki toteutuu niin kuin sinä haluat. Teet arvokasta työtä
Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Pieniä kuntia yhdistetään ja on kuntauudistus meneillään. Kyllä. Se on pitkään ollut ja en tiedä, tuleeko koskaan valmista. Vaikea aihe. Kukaan ei halua kunnista luopua itsenäisyydestä. Valtio tarjoaa porkkanaa ja keppiä. Kyllä. Ministeri Lauri Tarasti on vastailemassa näihin kuntauudistuskysymyksiin sinulla ensi viikolla. Täytyy häneltä kysyä, että tuleeko siitä mitään. Niin, kyllä. Juuri näin. Kyllä varmaan tulee, mutta mitä tulee? Sutta vai possua? Se nähdään ensi viikolla. Niin. Minkälainen on kuntauudistus ja mitä se tarkoittaa ja miten se toteutetaan? Sen tiedätte ensi ohjelmassa. Mielenkiintoinen ohjelma tulossa taas jälleen.